Hankekansiot auttavat organisaatioita jäsentelemään hankkeitaan ihkulaskentapalvelussa. Kun hankkeet on jäsennelty kansioihin, käyttäjän on myös helpompi löytää ne ja hankekokonaisuuden hahmottaminen on selkeämpää. Esimerkiksi testi- tai mallihankkeelle voidaan tehdä oma kansio, jolloin ne eivät sotkeudu oikeisiin tuotantohankkeisiin. Yhteen hankekokonaisuuteen liittyvät kaikki kustannusarviot voidaan tallentaa saman hankekansion alle, jolloin kaikki siihen kokonaisuuteen liittyvät kustannusarviot ovat löydettävissä samasta paikasta. Hankekansiot näkymään pääsee siirtymään etusivulta joko hankekansiot painikkeesta sivun oikeasta yläkulmasta tai vaihtoehtoisesti sivupalkin kansioikonin kautta. Mikäli käyttäjä kuuluu useampaan kuin yhteen organisaatioon, näytetään hankekansiot näkymään siirryttäessä ikkuna, josta käyttäjä valitsee sen organisaation, jonka hankekansio näkymään haluaa siirtyä. Näet siis myös muiden organisaatioiden hankekansiot niiden hankkeiden osalta, joihin sinulla on käyttöoikeudet. Organisaation juuritasolle luodut hankkeet näytetään näkymän yläosassa ensin, ja kansiot järjestetään näkymään niiden jälkeen aakkosjärjestyksessä. Katsotaan nyt läpi, miten uuden hankkeen voi luoda suoraan oikeaan hankekansioon. Luodessasi uutta hanketta voit jo luomisvaiheessa liittää sen valitsemaasi kohdekansioon. Täytettyisi kenttiin tiedot, hankekansio-otsikon alla oleva Valitse hankekansio aktivoituu. Valinta ohjaa hankekansiot näkymään, jossa näytetään Sijoita tähän valinnat niiden kohdekansioiden kohdalla, joihin voit uuden hankkeen sijoittaa. Voit siirtää hankkeita haluamasi kansioon kahdella eri tavalla. Ensimmäinen tapa on siirtyä hankkeen perustietoihin ja valita täältä Siirrä hanke hankekansioon. Siirryt näkymään, jossa voit valita siirron jo olemassa olevan kansioon, tai voit myös luoda uuden kansion siirtoa varten. Toinen tapa on hankkeen siirto hankekansiot näkymän ylävalikosta löytyvän hankkeiden siirtotoiminnon avulla. Valitse ensin ne hankkeet, jotka haluat siirtää, ja vahvista sen jälkeen valinnat. Valitse tämän jälkeen kohdekansio, johon haluat siirtää valitut hankkeet. Organisaation ulkopuolinen käyttäjä näkee hankekansiorakenteessa vain ne kansiot ja niiden kaikki alikansiot, jotka sisältävät hankkeita, joihin käyttäjällä on henkilökohtaiset oikeudet. Uusi kansio luodaan viemällä hiiri siihen kohtaan, jonka alle kansioon haluat luoda. Paina sitten näkyviin ilmestyvää kansioikonia. Tämän jälkeen voit nimetä uuden kansion ja painamalla luo uusi kansio siirtyy oikeaan kohtaan aakkostettuna hankekansiot näkymässä. Kansioita voi luoda samaan tapaan vapaasti myös toisten kansioiden sisään. Ylävalikosta löytyvillä painikkeilla on mahdollista kopioida hanke, siirtää hanke sekä poistaa kansio. Hankkeelle voidaan nykyään myös asettaa tila hankkeen perustiedoissa. Valittavine tiloina ovat aktiivinen, passiivinen ja rakennettu. Voit halutessasi piilottaa tai sisällyttää hankekansiot näkymässä hankkeita niille asetetun tilan mukaan ylävalikossa sijaitsevien liukukytkymien avulla. Eli jos huomaat, että täällä ei näy tarvittavia hankkeita, kiinnitä huomiota hankkeen tilaan.